Hei, kuule, mene töihin, poika nuori, mene töihin, mene töihin, mene töihin, mene töihin, poika nuori, mene töihin, mene töihin, mene töihin. No niin, good morning, ladies and playboy, this is the Thursday morning. Ihan se sanotaan, että omenapäivässä pitää lääkärin loitolla, niinhän se menee. Mutta ei sitä kukaan usko, kaikki vetelee niin, että hampurilaisia pizzaan, että rasvat suusta valuu oikein kunnolla, kun ne nauttii siihen malliin niitä rasvasia herkkuja oikein niin, että oikein se rasva valuu suupiäissään tälläin näin, niin ai. Ne on kyllä niin semmosessa, ne ei edes tiedä, kun ihmiset kun ne vetää, niin ne on niin semmosessa tiedottomussa tilassa sen jälkeen, kun niitä tämmöisiä rasvasia syö. Mutta jos ne söisi omenaa ja tällaisia, niin... Kerrotko ihan lyhyesti, että mistä tuotteesta on kyse ensin? Et sellainen puuro, mihin tulee vähän ranskalaisia. Puuro on ranskalaisia laitetaan. Totta kai mä laitan ranskalaisia. Ei ole mitään järkeä laittaa. Jos mä haluan ranskalaisia ja haluan puuroa, ei mun kannata laittaa ranskalaisia uuniin ja tehdä puuro, kun ne voi yhdistää. Ei siinä ole mitään järkeä kahta kertaa laittaa, että jos mä haluan ranskalaisia, niin en mä laita niitä uuniin sen takia, kun ei niitä kannata laittaa. Ei kannata syödä ensiksi ranskalaisia uunista ja sitten syödä puuro, kun ne voi syödä yhdessä. Kyllä ihmiset on välillä vähän niinku... Ei oikein tajua näitä asioita, miten pitäisi tajuta, ja sitten katsotaan, toi on sikojen ruokaa, mutta antaa ihmisten räksyttää. Sille ei vaan voi mitään. Oletko sä kokeillut tätä pikaruokakonseptia käytännössä? Mitä vittua se sua kiinnostaa? Joo, mutta mä voin jo tässä vaiheessa sanoa, että mä oon lähdössä semmoiseen hankkeeseen, jossa ei ollut mitään konkreettista. Sä haet itse asiassa 1,5 miljoonan arvoista rahoitusta. Eihän siinä ole mitään järkeä meidän kannalta. Valitettavasti en lähde mukaan. Vedä homo käteen. Kerron nyt ihan muutamalla sanalla se ihan mikä se ydin on sinne, koska sä oot puhunut pitkään, mutta et sä ole kertonut mitään. Oletko olevasi vapaa? Käy äänestämässä tuolla Dockvendersin Facebook-sivuilla käy ihmeessä äänestään. Koetko olemassa vapaa? En valitettavasti mäkään lähde mukaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.